oli nyt Pohjois-Savon Hevosjalostusliiton näyttelyssä ja arvioitiin parhaaksi 2-vuotiaaksi ja koko näyttelyn parhaaksi Suomen hevosvalsaksi. Ja sen tiimoilta käymään myös Vermossa valtakunnallisessa valsanäyttelyssä. Ja Pete on tosiaan kova sukua, eli isänsä Viesker on 5-kertainen ravikuningas ja on tällä hetkelläkin menestynein kylmäveliravuri, suomalainen kylmäveliravuri. Ja Peten emä Turon Suvi on varmaan monille tallilla käyneillekin tuttu. Ja Petehän jäi muutama viikon ikäisenä orvoksi, eli Suvi valinnan